Tässä on laattanosto. Tämä on aina tosiaan. No katsotaan ne etäisyydet tuolta tarkkaan. Isolle laatalla 500, 600 laatalla. Tässä on laattatarra. Ja tämä on 400 laattatarra. Ja tässä on laattatarrain. Tämä on 300. Ja tämäkin avautuu sinne 400 laattuun. Tässä on savunkivitarrain jousella. Näin. Ja sitten tässä on kahva. Käyttäjien mielen mukaan, että tämä on niinku näpeissä on se tuntuma. Ja tällä.